Moro. Moro moro. Täältä Kalajoen Rompetorilta. Taas on rahapussissa huomattavasti vähemmän painetta ja kaiken näköisiä aarteita mukaan. Muistakaahan supportata paikallisia tapahtumia kovasti ja varsinkin tämmösiä pieniä ja sympaattisia. Vai mitä? Joo, kyllä. Mäkin Turusta tuli tänne ja oli ihan kiva näinkin pitkään matkalta ajaa tänne ja käydään pyörähtää siellä. Niin kuin näkyy ekaa kertaa Rompetorilla ja puolen laatikkoa tyhjä. Tai puolen laatikkoa täynnä, millainen se voi sanoa. Kuitenkin. Niin jos löytyisi tämmöistä samanlaista tyyliä tonne meidän Anchors & Motors -tapahtumaan, eli Vintageen ja Prätkiin liittyviä settejä, niin ottakahan yhteys, niin pääsitte raviradaan myymään niitä tuohon tapahtumaan ajaksi. Eikö se ole siinä ihan hyvä? Kyllä. 1.8. lauantai päivätapahtuma Raviraalla, niin sinne ilman muuta. Nähdään siellä. Moro. Moro.